Moi! Mä oon psykologi Anna Luuman ja mulla on teille valmisteltu 3 tällaista pientä videoa oikeastaan niin kuin vuorovaikutuksen ja yhteisöllisyyden merkityksestä. Nyt ihan ekassa videossa mä tuun kertoo, miten meidän aivot toimii ja seuraavassa, aika karvalakki versio, mutta kuitenkin seuraavassa videossa mä sitten kerron vuorovaikutuksen merkityksestä ja sitten tunteiden tarttumisesta. Mutta mä ajattelin, että jotta me päästään siihen, että miksi vuorovaikutus on niin tärkeää ja miten ne tunteet tarttuu, niin on ihan hyvä tuntea vähän sitä, että mikä se meidän aivojen toimintamekanismi oikein on. Eli aluksi puhun vähän tästä aivojen kerroksellisuudesta. Ja tämä ei ole mikään siis semmoinen niin kuin kovan tieteellistä faktaa. Tämä on enemmän sellainen niin kuin, vähän niin kuin kuvaus siitä, miten aivot toimii. Ja meidän aivot toimii 3 kerroksessa. Siellä ihan pohjalla on niin sanotut liskoaivot. Sen nimi on liskoaivot sen takia, että se on meillä ja liskoilla suurin piirtein samanlainen järjestelmä. Se on siis syntynyt meille kaikista varhaisimmassa vaiheessa. Ja liskoaivojen tarkoitus on se, että se pitää meitä hengissä. Että me hengitetään ja syödään ja myös me osataan säikähtää ja olla varuillaan oikeissa tilanteissa, taistella kun on sen tarve tai sitten paeta. Ja sen päälle meille on tullut seuraava kerros, mistä puhutaan, että nämä on tunneaivot ja sanotaan, että se on nisäkkäille aika lailla samanlainen. Eli meillä ja koirilla ja kissoilla on aika lailla samanlainen se seuraava kerros. Ja tunneaivojen juttu on se, että me ei saada niitä koskaan pois päältä. Tunteet vaikuttaa siis koko ajan siihen, miten me koetaan meidän ympäristöä, millaisia havaintoja me tehdään. Joka hetki, kun me eletään ja hengitetään ja ollaan tietoisuuden tilassa, niin joku tunnetila vaikuttaa taustalla. Ja sitten tähän päälle kaikista ulomaiseksi kerrokseksi meille on kehittynyt aivojen kuorikerros. Siellä tärkeää esimerkiksi otsalohkot tämän seuraavan takia, mitä mä tuun kertoa. Otsalohkot ja kuorikerros pitää huolta siitä, että me ollaan älykkäitä. Onhan nämä muutkin kerrokset ihan yhtä lailla älykkäitä, mutta se oikeastaan niin kuin, siellä tapahtuu meidän korkein päättelykyky, meidän syy-seuraussuhteiden ymmärtäminen, luovuus esimerkiksi, tämmöisten monimutkaisten tilanteiden ratkaiseminen, erilaisten tilannetekijöiden huomioon ottaminen ja aikajänne. Esimerkiksi tällaiset. Ja tämä kypsyy meillä suurin piirtein 25-vuotiaaksi, jopa 30-vuotiaaksi asti. Ja aina kun me puhutaan jotenkin aivoista, niin me helposti ajatellaan, että kyse on niin kuin tästä meidän aivojen uloimmasta kerroksesta, mutta se on oikeastaan vain yksi kerros. Ja aivot toimii hierarkkisesti. Eli jos me joudutaan tilanteeseen, missä me koetaan uhan tunnetta, niin on aika tärkeää, että jos mä seison suojatielle ja bussi kaahaa kohti tai vihainen koira hyökkää kimppuun, niin on aika tärkeää, että mä toimin enkä lähde filosofoimaan sitä ajatusta. Ja sen takia, kun me koetaan jonkunlaista uhan tunnetta, niin tämä meidän aivojen ydinkerros, joka laukaisee taistele tai pakene reaktion, niin se tekee ikään kuin vallankaappauksen. Silloin eksistentiaalis-filosofiset kysymykset ja pohdinnat elämän syvimmästä tarkoituksesta katoaa, koska niillä ei ole kertakaikkisesti mitään merkitystä. Ja se, miksi mä puhun tästä vuorovaikutuksen kannalta, on se, että kaikista oleellisin osa vuorovaikutusta, että me saadaan minkäänlaiset vuorovaikutustilanteet toimimaan, tai yleensäkin, että ihmiset vaikka oppii. Se vaatii sitä, että meidän aivot on sellaisessa tilassa, jossa meidän ikään kuin viidakkomoodi voi rauhoittua. Ja tähän dialle mä oon ladannut nyt vähän tämmöistä tietoa siitä, että kun olemme turvallisessa tilassa, niin mikä meidän aivoille on mahdollista. Ei uhkaava keskustelu lisää oksitosiinin, eli mielihyvähormonin tai rakkaushormonin erittymistä, joka on itse asiassa meidän stressihormoni kortisolin paras vastalääke. Se tekee sitä, että meidän yhteistyö on helpompaa, kommunikaatio on parempaa, luottamus toisiin on parempaa, empatia on suurempaa, me tunnetaan silloin vähemmän stressiä ja meidän oivalluskyky on parempi. Ja sitten jos me ollaan myönteisessä tilassa, niin meidän aivojen tällaiset mielihyvähormonit, dopamiini ja serotoniini, niin ne tasot nousee. Silloin meidän etuotsalohko aktivoituu. Tämä voi kuulostaa siis aivan nippelitiedolta, mutta mä ajattelen, että nämä on niin kuin hyvä vaan niin kuin jotenkin saada vähän käryä siitä, että miten paljon, millainen merkitys sillä on meidän aivoille. Ja silloin se meidän, kun meidän etuotsalohkot aktivoituu, niin silloin meidän aivojen ikään kuin eniten päättelykykyä omaavat aivojen osat taas niin kuin ottaa valtaa enemmän itselleen.
Ajattelu on laajempaa, neuvottelutulokset parempia, muistaminen parempaa, luovuus, oppiminen, ratkaisujen hakeminen, tällaiset on parempia. Mutta jos me joudutaan turvattomaan tilanteeseen, me koetaan hylkäämistä tai häpeää tai pelkoa, niin silloin meidän aivot ikään kuin voisi sanoa, että tietyllä tavalla tyhmenee. Siinä mielessä ei tyhmene, että se on hirveän tarkoituksenmukaista, että me osataan niissä tilanteissa esimerkiksi taistella tai paeta, mutta silloin meidän tämmöiset niin kuin laajemman ajattelun kyvyt heikkenee, meidän ajattelutoiminnot hidastuu. Me ollaan reaktiivisempia, me ollaan herkempiä, me siirrytään helpommin puolustautumiskannalle. Silloin kun meidän serotoniini- ja dopamiinitasot taas aivoissa laskee, niin meidän tiedonkulku sakkaa, oppiminen vaikeutuu ja me mennään helpommin rutiinilla. Ja pelon alla suorituskyky ja luovuus laskee. Eli nämä on niinku sellaisia, mä ajattelen, että kun me mennään sit siihen niinku yhteisöjen turvallisuuteen, niin ydinjuttu on se ihmisten subjektiivinen kokemus, tavallaan mututuntuma tai näppituntuma siitä, että voinko mä tässä tilanteessa jotenkin niinku olla rauhassa ja rennosti. Ja jos se mahdollistuu, niin silloin vasta meidän niinku ikään kuin parempi vuorovaikutus ja aivojen parempi toiminta on mahdollista.